No niin. Toinen albumi, jonka ajattelin tässä vielä näyttää, on tämmönen steampunk-henkinen. Tässä on ajatuksena ollut tehdä vähän tällaista syntistä. Eli löytyy mustaa pitsiä, juuttikangasta, höyheniä, paperiruusuja on laitettu. Ja tässä on pohjana ollut pizzalaatikot, jotka on sitten tuolla kaavapaperilla päällystetty. Ja siihen on pitsiä, ihan pitsikangasta siihen on laitettu lakalla. Nyt tietenkin mustaa pitsiä ja kauniita kultaisia koristeita. Ja ensimmäinen sivu on sitten tällainen, johon on tehty perhonen. Se on läpinäkyvät tiivet. Ja tähän on laitettu pari täkiä. Tässä on pohjana käytetty vähän sekalaista kirjekuorta, paperipussia. Tehty vähän erilainen. Ja seuraava sivu on, tässä on tämmönen metallinen enkelin siivet. Ja tää on tosiaan paperipussi. Ja tässä on tällainen kaunis korttimainen, johon voi sitten liimata kuvia. Seuraava sivu on aika hauska. Tähän on laitettu vetoketju ja myös sitten vetoketjun vedin. Siihen on laitettu oikein näy. Siinä on steampunk-henkinen kuva ja siihen on laitettu läpinäkyvä massa päälle. Tästä löytyy monenlaista ja monenkokoista täkiä. Isoa ja pientä. Johonkin voi kirjoittaa, johonkin voi laittaa kuvia. Nämä on tosiaan vähän tällaisia mustaa toinen puoli ja oranssa toinen puoli. Ja näistä löytyy sitten erilaisia isompia täkejä, mihin voi laittaa sitten kuvia. Tässä sivulla on hauskasti tehty tällainen flappi. Ja näissä on laatut koristeltu höyhenin ja kukkasen ja helmin. Seuraavalla on sitten täki. Se on tällainen tallikoriste laitettu. Ja taskuna on paperipussi. Ja toisella puolella on pieniä täkejä tehty. Kirjoittaa muistoja. Voi laittaa kuvia tänne. Seuraava sivu on sitten tällainen johon on paperit värjätty tuolla teellä. Siihen on laitettu hakaneulat. Ja toiselle puolelle on sitten liimattu paperi. Tässä on pieni kirjekuori. Täkin löytyy pieni täki. Ja avain. Kauniiseen papirinauhaan laitettu. Ja täällä on klemmari, johon on ruusu liimattu.
Täällä on tehty tämmönen kuuma ilmapallo sivu. Se on vähän muotoja ajateltu. Se on vaan tehty yksinkertainen, siinä on vaan kultakoristetta tuossa paperin reunoilla. Ja tässä on toinen, jossa on tämmönen kaunis nainen. Erikoinen hattu päässä. Tässä on tosiaan niin pohjana Tim Holtzin paperia. Tähän on tehty vähän pikkutuhmaa, on tehty vähän korsettia ja pari täkiä, jossa on taas paperi liimattu taakse ja tää on ihan musta. Tähän on laitettu satin organtsinauhaan. Tässä on tehty reiät ja pujoteltu se tuossa. Koristeltu. On tehty paperikukkasia ja helmiä koristeeksi. Tässä on tämmönen yksinkertaisen oloinen sivu, mutta tää aukeaa täältä, kun otetaan tää kruunu. Sitten on napit aukaisevana. Tässä on tilaa kuvoille ja kirjoituksille. Täältä löytyy vielä paarille. Tässä on muste painettu naisen kuva. Seuraava sivu on taas paperipussi. Vähän toisenlainen. Tuokin oli kyllä paperipussi, mutta on vähän erilainen. Tässä on taas takia. Siellä on paperikukka. Ja tää on tosiaan tämmönen paperipussi. Tässä on leikattu paperista. Tää vähän muistuttaa niinku rattaita, jotka on steampunk-hengissä aika yleisesti käytetään. Rattaat, kellot, naisfiguurit. Ne on aika yleisiä. Ja kellot, niin kuin sanoin, niin tästä löytyy nyt sitten niin oikein kellosivu. Täällä on tämmöisiä pieniä täkiä, tuossa on vähän isompi. Ja täällä on, löytyy tämän ison kellon takana tilaa valokuville. Siinä on tilaa. Tässä on aika hauskasti käytetty nukkekodin tarvikkeeseen saranat. Ja on tehty tällainen luukku, johon sitten on hyvä liimata kuvat. Tässä on semmoinen puhelin. On netpari tuossa. Tässä on pieni kirjekuori. Täältäkin löytyy. On pieni postikortti. Tällainen pieni täki. Tää on yksinkertainen. Tää on tehty vähän tällainen tilkkutäkki. Liimattu vähän siihen erilaisia värejä ja papereita. Siinä on tilaa monelle kuvalle. Tässä on tää viimeinen. On aika yksinkertainen. Tässä on käytetty vain tällaista klemmaria tai mikä tää nyt olisi. Sillä voi laittaa kuvan. Pysyy toisella puolella ja toisella puolella. Ja vielä tää takakans. Sitten voi hyvin laittaa kuvaa. Ja täällä on takakannesta tosiaan tätä pitsiä. Ja siinä on vähän laitettu kultaa tuohon paperin päälle. Eli tää on niinku tällainen steampunk-henkinen